No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jontuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että tänään on Lucian päivä. Juu, tänään on sitten Lucian päivä. Juu. Se on sitten jälleen koittanut taas. Tän vuoden Lucian päivää. Hyvää Lucian päivää kaikille. Nää video tulee joskus. No niin, ei tänään kumminkin tulee, mut joskus. En niin mihin aikaa vielä, mutta joskus kumminkin tulee. Tämä video sitten ensi esitykseksi. Jonnet sitten jaksaa aina valita jostakin samasta asiasta. Eikö tämä jo loppu asia käsitelty? Minä en tuu leikkaa videoita. Mä teen niin pitkiä videoita, kun mä itse haluan, koska tää on mun kanava. Mä saan itse päättää, että leikkaanko vai eikö leikkaa. Se ei ole meidän päätettävissä se. Minä saan tehdä niin pitkiä videoita tehdä, kun itse haluan. Se ei ole kenenkään meidän päätettävissä. No niin, nyt tuli sitten loppuun käsitelty tämä juttu. Minä en aloita tästä asiasta aina juttelemaan. Takapuolikin oli samaa mieltä, niin niinku minun kanssa. Ruvetaan taas vähän pesemään hampaina. Joo, ei se ole todellakaan teidän päätettävissä, kuinka pitkä video tästä tulee. Se tulee niin pitkä kuin minä olen kuvannut. Piste ja iso tällainen. Tästä ei keskustella enemmän. Jos ei tykkää kyseisessä päässä sisällöstä, niin ei voi mitään.
Minä en tuo aina totuttele Jonneja, vaikka kuinka ne sanois tuosta videopidemuudesta. Se on se ja sama minkälaisesta. Tai niin, no niin. Mut joo, tää asia nyt on loppuun käsitelty. Minä en ala enää teidän kanssa tappelemaan tästä asiasta. Kyllä. Mä voin tehdä jopa tunninkin pituinen video, jos mä haluan. Mä olin tehnytkin tunnin pituisia videoita. Mutta joo, en enää juttele tästä asiasta enää. Joo. En tiedä mistä keskustelu edes alkoi, mut kai siinä kun joku Jonne aloitti pelikanavalla tästä aiheesta, tästä kyseisestä aiheesta keskustelemaan kommenteista, niin varmaan siinä se sitten lähti. Mut mä jätän nyt se pois. En enää vaivautu Jonneiden kommentteihin tästä asiasta liittyen. Mutta tänä on tosiaan Lucian päivä. En tiedä. Tuskin tänä vuonnakaan on. Lucian kulku, että herätys.
ajatelmataso, sitten Lucian päivä, koittanut. Hetkone, mä tajusin muista. Mä olen käynyt Iivanin keikalla 2017 ensimmäistä kertaa Karjuteltassa. Karjutelta oli sitten 2018 Karjutelta, 2019 Karjutelta. Mä olen käynyt 3 kertaa Karjuteltassa katsomassa Iivania. Sitten Kukokulmassa 1 kerran. Ja sitten synttärikeikka, mitä ne on järjestänyt minulle, niin synttärikeikkani. Niin sitten suulirokki. 6 kertaa olen. Jos ensi vuonna on, niin 7 kertaa. Sitten käyty Iivanin keikalla. Että on aika paljon ollut Iivanin keikalla ollut elämäni aikana. Toivottavasti se 7 kertaa toteutuu ensi vuonna. Oi, oi. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Jingle bell, jingle bell, jingle bell around it. Jingle bells.